Ja niin kuin huomaat, parkkialueen puolella toimintaa vaikka kuinka paljon. Siellä on hyvänäköisiä pelejä. Siellä on esittelyä myöskin, joten käykääpä siellä tutustumassa. Klubin ulkotiloissa tästä näin, missä saa sitten juoda vaikkapa olutta. Ja Ilpo on tässä ystäväni, joka Rolls-Roycessa sain olla viime vuonna kyydissä, toivottavasti sulla on vielä saa. Tuodaan huomenna näytille, niin hyvä juttu, tuonko kyydissä? Totta kai. No me sovimme tämän huomisesta, mutta nyt Ilpo haluaa Turun urheiluautollinen puolesta puhua kauniita sanoja, ole hyvä. En osaa oikein kauniita sanoja puhua, mutta kauniina ilmana on kiva ainakin toivottaa kaikki autourheilusta ja kauniista autoista ja kauniista naisista pitävät tänne Turun markkinoihin. Ja todella kiva nähdä, että olette lähteneet isolla joukolla mukaan. Ja tietysti näette sen meidän hienon julkaisun, missä turkulainen autourheiluseura mainostaa myös itseään, niin siellä on myöskin jollain sivulla, en enää muista millä sivulla, mutta joka tapauksessa jollain sivulla tämmöinen distribuutioponki ja monovideo on ollut porukasta mukana, mikä tekee semmoista hommaa, mistä varmasti puhutaan pitkään. Toivottavasti ei kaikki ole negatiivista ja se on